Presidentti Alexander Stubbin virkakauden toinen ulkomaanmatka alkoi kaikessa hiljaisuudessa Hostomelin lentokentältä lähellä Kiovaa, joka oli Ukrainan sodan alkupäivien kiivaimpien taisteluiden näyttämö. Stubb ja eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho tutustuivat venäläisten tuhoamaan, aikanaan maailman suurimpaan Antonov-lentokoneeseen. Salassa pidetyllä vierailulla oli myös tärkeämpi tavoite. The message is very clear. We in Finland believe not only in having mutual security agreements with Ukraine, but also in Ukraine's EU membership and in Ukraine's NATO membership. Це комплексний документ, системний, який закріплює співпрацю на 10 років в усіх принципово важливих сферах. І я вдячний за гарантії продовження військової фінансової підтримки Фінляндією, нашої держави. Stubbin mukaan Ukrainan tukeminen on yksi ulko- ja turvallisuuspolitiikkamme painopisteitä, joissa Suomi ei horju. Hän kertoi Kiovassa uudesta 188 miljoonan euron apupaketista, joka sisältää muun muassa ilmatorjuntaa ja ammuksia. Paketti nostaa Suomen 2 vuoden aikana antaman avun noin 2 miljardiin euroon. We Finns don't like to talk too much. We like to do a little bit more. And what we're trying to do with the 23rd package is to make sure that the short-term needs that the president has expressed to us and the world are met. We're not giving this military support only for Ukraine to defend itself. We're giving this military support for Ukraine to win this war. Stubb kertoi tiedotustilaisuudessa Suomen olevan sotilaallisesti hyvin varautunut ja kehotti myös muita Ukrainan tukijamaita lisäämään tukeaan. Zelenski varoitti jälleen seurauksista, jos Ukraina häviää sodan. Hänen mukaansa Venäjä valmistelee 300 000 hengen liikekannallepanoa kesäkuuhun mennessä. І він повинен програти тут. Ми раз маємо гарантувати безпеку тут, щоб російський терор більше ніде ніколи не забрався. Kaikkiaan 30 maata on luvannut solmia kahdenvälisen turvallisuussopimuksen Ukrainan kanssa. Ukraina käy parhaillaan neuvotteluja ainakin Ruotsin, Norjan ja Latvian kanssa.